Haluaisitko kuulla Makon noloja tilanteita? No niin, mäkin. What's up siis? Ja tänään puhutaan mun noloista tilanteista, mitä mä oikeasti onnistun tekemään joka ikisessä paikassa, missä mä olen. Siis mun kaverit miettii, mun mutsi ja faija ja kaikki miettii aina sitä, että miten mä onnistun tekemään jotain noloa. Mikä luokitellaan noloksi? No sitä mä nyt sen silleen voi niinku tässä sanoa, mut niinku tyyliin jotain, että mun housut repee tai jotain vastaavaa. Summer Rapissa vuonna 2014 vai 2015 mä olin niinku mun friendien kanssa sinne lähettiin silleen, itse asiassa mä lähdin vähän extemporeen, mut sit kaverit niinku otti mut sinne messiin ja sit herättiin siinä lauantai-aamuna. Me mentiin aamupalalle ja sen jälkeen mentiin hotelliin takas ottaan pikku aamupalalevot vai mitkä ne nyt ikinä onkaan. Siinä sitten tosiaan kaikki heräiltiin pikku koomassa siitä aamupalalevolta ja sit ruvettiin käymään suihkussa ja valmistautuu sinne festareille lähtöön. Mun on pakko sanoa tässä vaiheessa, että niinku oikeesti mikä se on se karman laki vai onko se karma, en mä tiedä. Mut kumminkin niin se potkas kyllä mua silloin ja oikeesti tosi lujaa. Ja sen jälkeen mä oon aina miettinyt silleen vähän edes, että mitä mä oikeesti teen niinku etukäteen, koska niinku se oli oikeesti todella noloa, mitä mulle tapahtui siellä festarialueella. Kello oli sit jotain varmaan, oiskohan se ollut 2-3, kun me lähdettiin sinne itse alueelle, otettiin taksi siihen hotellille ja lähdettiin painaa. Sitten me mentiin sinne alueelle tosiaan ja siinä jengi rupesi sit safkaan, tai nämä mun kaverit rupes syömään. Ja mä oon semmonen tyyppi oikeasti, mä en tiedä mistä se niinku tulee, mutta mä sanon kaikkeen ei. Siis joka asian ei ja ei. Jos joku tarjoaa mua niinku Lamborghini, niin mä oon silleen, että joo, et en mä ota tota, ei onnistu. Ja niinku just tällä. Kaverit sanoo mulle, että Makko syö säkin, että niinku et sä pärjää täällä oikeasti, jos et sä syö mitään. No, joka tapauksessa, vaikka ne mua yllytti siinä varmaan puoli tuntia syömään, niin mä en sitten syönyt. Mut mä en juonut myöskään vettä, jonka jälkeen mulle todennäköisesti ehkä voi joku auringonpistos tullakin. Oli tosiaan se vuosi, kun oli Nicki Minaj esiintymässä. Mä muistan, oliko se 2014 vai 15 vai oliko jopa 13, koska mä oon käynyt Summer Rapissa todella monena vuonna. Putkeen paitsi viime vuonna, koska mä olin siellä armeijassa. Mut siinä Summer Rapin lauantai sit kulu, kunnes Nicki Minaj. Mitä? Niin, sen piti esiintyä seuraavaksi. Mä en muista kuka sitä lämpäs, tai kuka sen lämpäs niinku lavalle, että kuka oli sitä Nicki Minajia edeltävä esiintyjä. Me mentiin sitten friendien kanssa, ruvettiin änkeen sinne, tiiätsä, eturiviin silleen niinku semmosia pikkukillejä, semmosia niinku 160-senttisiä vaahtosammuttimia ja seisoi siellä eturivissä ja me mentiin semmosella pikkuboussilla sinne joo, että me tullaan kattoo nyt Nicki Minajia, että väistäkää meitä. Typerästi tehty, ketään ei saisi koskaan töniä, eikä me välttämättä niinku, en mä muista tönittiinkö me vai mentiin me vaan silleen niinku, koska me oltiin silleen 7 metriä pidempiä kuin kaikki muut, niin me mentiin sit sinne eturiviin, aika eturiviin päästiin. Siinä oli varmaan niinku, jos riveittäin laskee, niin se oli varmaan 5 tai 4 riviä ennen meitä. Sitten kun kaikilla artisteilla on yleensä, tai tämmöisillä niinku superstaroilla, tämmöisillä isoilla artisteilla on semmosia niinku alkutunnarimusiikkeja tai semmosia, että kun ne tulee lavalle, se saa ja kaikki niinku, tiedätkö, liäkit leimahtelee siellä ja savukoneet sumuaa ja kaikkea muut vastaavaa, niin siinä hetkessä, mitä tekee Makko? No Makko pyörtyy. Herra jestas sentään, oikeasti siis koko Mukkulan ranta, jos ne olisi kaikki nähnyt sen mitä mulle tapahtui, niin ne olisi varmaan ruvennut nauraa. Pocket luuli, että mä olin ympäri kännissä. Mut siis miettikää se tilanne. Sä meet sinne ihan bossina eikä silleen, että joo hei what up, tiiäksä mä tuun kattoo nyt vähän niinku Nicki Minajin keikkaa ja sit sä oot silleen, että no ei siinä. Ei siinä sitten mitään. Pocket otti mut semmoiseen tämmöiseen käsikynkkään ja me lähdettiin mennä sinne ensiapupisteelle ja no sit ne puhallutti mut totta kai ja olin yli 18-vuotias niin sain nauttia alkoholipitoisia juomiakin ja ei siinä mitään. Sit mä puhalsin nollat. Sit mulle syötettiin ruokaa siellä ja niinku ei se niinku se jälkitilanne ei se on niin hauska silleen mut siis mieti pistä silmät kiinni ja mieti päässä se tilanne, että kun sä meet johonkin. Sä oot semmonen mun mittainen 190 senttinen jätkä.
tai Mimmi. Ja sä meet sinne sellainen niinku bossina, tiiäksä, sinne eturiviin ja sit sä oot silleen, että joo, että hei mä tulin kattoo Nicki Minajia ja sit sä oot vähän päästä makaat siellä hiekassa. Mut joo, noloi tilanteet sattuu ja niistä ei kannata aina välittää. En mäkään välittänyt tosta pikku pyörtymisestä siinä, tiedätkö, kun se oli niinku, tän videon pointti oli se, että niinku, kun mä menin sinne tosi silleen ylimielisesti ja silleen, tiedätkö, että hei mä oon tässä nyt ja mä tuun katsomaan tätä keikkaa, mä oon isompi kuin te muut. Ei oo se ehkä kannattanut. Karma iski sieltä ja pisti makon kanttu vei sinne hiekkaan. Oli tosi siistiä maata siellä hiekassa semmonen 10 sekuntia. Mut tää video ainoastaan vain ja sen takia, että 14-15 päivä 7. Elikkä siis suomeksi sanottuna ensi viikon loppuna on SummerUp 2017. Mä oon niin fiiliksissäni lähdössä sinne. Mä oon oikeesti päivis ihan sekasin. Mä sanoin mun yhden kaverillekin, että joo, et hei se on tänä viikonloppuna. Sit se vaan mietti sillä, että hei Ruisrock ja SummerUp päällekkäin. Makko herätys. Mut tosiaan, jos oot tulossa SummerUpiin, niin me nähdään siellä. Ja ihan sairaan siisti juttu, että katsot tän video. Muista, että noloja tilanteet sattuu ja niistä ei välillä kannata välittää. Välillä kannattaa välittää. Mut jos niitä sattuu yhtä paljon kuin mulle, niin silloin oikeesti sulla on asiat jo huonosti. No ei vais. Mut niinku mulla on semmosia tilanteita tosi paljon, että niinku ei mitään järkeä. Mut hei, me nähdään seuraavassa videossa. Menkää katsomaan mun kaikki sosiaalisen median kanavat.